Nykynuoriso on lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssit, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantio menee taakse ja suoraksi, kädet lyövät alaspäin ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssissa. Seuraava on vasen jalka sivulle, yksi, oikea yhteen kaksi, oikea jalka sivulle kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Nostamme reilusti polvia ja nostamme jalkoja. Siis yksi, kaksi, kolme, neljä, yksi, kaksi, kolme. Lisäämme tähän kanta-askeleen. Yksi, yksi, kaksi. Nyt juoksemme taakse. Take a little time. Time to find that feeling.